olisit mä täällä? Oli. Se olit sinne päin menossa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hyvä. Mä en ole koonnut täällä. Mä saan säätää. Tyhjä. Mä en enää voi menettää mitään. Mulla on kaikki rahat mennyt joka tapauksessa. Onko heitä? Heitä. Kokeilu lentääks. 4. Minne sä olit menossa? Sä olet menossa. Lentää. 1, 2, 3, 4. Pyry! Heitä. No mikä tuu tänne sit? Pekka ottaa. Yks asia täytyy keskustella, jota kukaan Lea ei ottanut huomioon. No? Lea. Ottaen huomioon, että teillä on hysteerinen äiti, joka no on... Tiedetään. Sitä me ei ole todellakaan otettu huomioon. Niin siis, että on kumma, että kukaan muu ei ole tullut ajatelleen sitä. Ei ole mitä todellakaan. Jos perheen tietokoneet on tässä huoneessa, ja tää on samalla mun työhuone, mitä se tarkoittaa? Me ei olla pelassa. Aivan. Kestättekö te sitä? Mä kestän sitä, että joku on... Ja millä hei, mä kestän sitä, että joku on samassa huoneessa, eikä pidä mitään meteliä. Eikä no kysy multa mitään. Sen sä kuulokkeet. Eikä kuuntele musiikkia. Ja pitää vielä vieluiten molempia ovia kiinni. Mä kestän sen. No tuossa on pelattu sillä. Saaks tän niin? Pääsikö se tulos? Peruuttamalla. Vai pitääkö siellä ok? Ihan sama. Mut se tarkoittaa sitä, että niinku Paulit ja... No Paulit... No ne jäänyt. Ei Pyry on ihan onnessa. Saa aipas saamaan. Onko sun parhaat kaverit? Mä oon jäämällä vähän muuten parempaakin tekemistä. Kun mikä? No ei... Niin tulla pelaa meille. Onks ne ollut paljon täällä? Ei, no en mä sitten, mä luulen, että siinä on mennyt sekin vaikka myös silloin lauhitteeseen. Ei, mutta siis se tarkoittaa sitä, lähinnä mä tarkoitan sitä, että mä haluun, että tää huone on mun huone siihen asti, kunnes Tyyni tulee kotiin. Mähän yleensä lopetan silloin. Mut mä sanon, että todella täällä saa olla joku hiljaa. Ja joskus satunnaisesti iltaisin. Mihin otan tunne? Siis, että jos mulla on joku työkausi päällä, niin mä haluan, että mulla on oikeus heittää täältä huoneesta ihmiset, kun mä teen töitä. Joo. Jos mä oon niin kuin... Millä koneasteessa? Tuolla. Täällä. Todennäköisesti. Ja Eli tänään tarvii. Eli se ei niin kuin, että sä teet töitä omassa huoneessasi tuolla koneasteessa siirtyy sinne. Mitä? No se yksi vaihtoehto, että sä teet kyllä... On yksi vaihtoehto, että toi huone siirtyy meidän huoneeseen. Niin, että sä teet, sä voit kyllä kirjoittaa sillä lailla sekä, että kirjoittaa sillä... No ne on yhteen sopimattomat, ne on hirveän hankala. No on siinä, siis Wordi on yhteen sopimaton. On yhteen sopimaton, se on ihan hirveän hankala ja mä niinku... Hirveän. Tähänkin asti, tiedät sä mitä mä oon tehnyt? Mulla on joitakin töitä, jotka mulla on keskenerä siinä tolla koneella. Mm. Niin mä oon mennyt tolle koneelle, mä en ole jaksanut tehdä sitä siirtoa. Mä oon mennyt tonne, kun mä oon siirtänyt, kirjoittanut, käyttänyt tunnin siihen, että mä oon kirjoittanut sen alun uudestaan. Tuolla. Mm. Ja siis jopa, niin kuin, siis että mä en niin kuin jaksa sitä. Mun työkeskittyminen myös menee, jos mä joudun rampaa kahden koneen joo, välillä. Joo, miettii, miten sä siirrät sen. Niin. Eli mun mielestä se olisi mahdollista, että mä siirtäisin mun yötyöt tonne. Joka tarkoittaa, että mulla olisi ihan erillinen yöarkisto. Hmm. Joka tarkoittaa siis unipäiväkirjaa, kaikkia muistiinpanoja ja päiväkirjaa, että mä siirrän ne tonne. Hmm. Mutta kaikki työt olisi mulla tässä. Mikä kone siis tuotu? Rajoittuu vaan meidänkin pelaamme. Hei, nyt siis varkinaisesti, että mitä te koneella teette? Pelaatteko se? Tuota maalta kekoat musiikkia. Mä tein noin yksän biisensä yleensä. Mitäs me tehdään nyt? No, ihan mitä vaan. Silloin haluaa olla vain rauhassa. Sinä et juhla
Omusta pidä. Olet matkoilla.